Talvella liukkos syntyy Helsingissä nopeasti ja se haastaa erityisesti päivittäisiä kävelijöitä ja pyöräilijöitä. Kaupungin tavoitteena on, että väylät ovat turvallisia ympäri vuoden, aivan kuten kesälläkin. Siksi tähän panostetaan heti, kun keli muuttuu. Kemion Ecomelter LBV-liuoksella liukkaiden torjunta on ennakoivaa, helppoa ja hallittua. Yksi levitys riittää pitkälle ja työ saadaan tehtyä myös haastavissa olosuhteissa, jopa kovilla pakkasilla. Tara seuraa Helsingin kelitilannetta jatkuvasti ja ryhtyy heti tarvittaviin toimenpiteisiin. Kloridivapaa Ecomelter LBV-liuos sulattaa jään tehokkaasti ja estää uuden liukkaiden muodostumista ilman perinteistä suolaa. Alhainen korroosiovaikutus tarkoittaa, ettei polkupyöriä tai kalustoa ruostuteta. Ratkaisu on myös hellävarainen lemmikkien tassuille. Helsingissä tuotteeksi valittiin 100% biohajoava Ecomelter LBV, ja näin huomioidaan kulkuväylien turvallisuus ilman suolauksen haittavaikutuksia pyöräilijöille, jalankulkijoille, koirien tassuille, puustolle ja vesistöille. Liukkaiden torjunnan lopputulos näkyy nopeasti. Väylät ovat taas turvalliset kulkijoille ja ympäristö kiittää. Tutustu Kemion Ecomelter-ratkaisuihin kemion.fi.